Tervetuloa tähän Power Derivat kysymykset ja vastaukset -osioon liittyen meidän bilateraaliseen kauppapaikkaamme. Miten kaupankäynti käytännössä tapahtuu markkinapaikalla? PD Port on moderni ja tehokas markkinapaikka, jossa kahdenvälisesti selvitetyillä sähköjohdannaisilla voidaan tehdä kauppaa useamman osapuolen kesken. Tämä tuo yhteen markkinan parhaat hinnat ja varmistaa läpinäkyvyyden kaupankäynnille. Eli kun sä asiakkaana menet sinne markkinapaikalle, sä jätät sinne toimeksiannon, jonka sitten kaikki näkevät. Jos sulla on puitesopimus olemassa toisten osapuolien kanssa, näet myös, kuka tässä tapauksessa tarjouksen on kauppapaikalle jättänyt. Hinta muodostuu tässä tapauksessa avoimesti markkinapaikalla. Kun kauppa sitten toteutuu osapuolten kesken, sun täytyy käydä se klikkaamassa siinä painat, osta tai myy -nappulaa. Selvitys sitten tapahtuu lopulta kahdenvälisesti osapuolten keskinäisten puitesopimusten mukaisesti. Eli tällä tavalla markkinapaikalla voit listata osto- ja myynti-intressit helposti. Me huolehditaan Power Derivalla, että kaupankäynti on luotettavaa, läpinäkyvää ja turvallista kaikille osapuolille. Joten saat tästä reilun ja tasapuolisen markkinapaikan, jota Finanssivalvonta valvoo. Tässä on ehkä semmoinen ero normaaliin pörssikaupankäyntiin, eli tarjouskirjasta ei tarvitse aina valita sitä halvinta hintaa, vaan voit valita haluamasi tarjouksen myös muilla kriteereillä. Ja kaupan toteutuminen ei siis ole automaattista, eli hinta ja määrä kohtaa ja sitten toteutuu kauppa, vaan sä voit itse valita ja käyttää sitä harkintavaltaa.